Miksi sä et juo Mekistä? Nyt ei ollut varaa Mekiksi. Käydään kiertä kerran ympäri. Laitetaan Tottiksella. Tuliko Benkku sillä? Täällä ei vielä ole mitkään ihan kauheat meiningit. Mä näin vaan yhden poliisin. Pitäisikö kenttä asentaa 90 suuntiin? Joo. Niinku legit. Miksi me ollaan siellä? Täällä ei oo ravintolaa. Mulla on 105 mun käy aina. Joku lähettää. Missä lähettää? Ei mä laitan 90 vaan nyt. Tai sit kun on tietysti joku varma paikka, varma suora, niin sit siinä on. Mä laitan vaan himaa. Ei oo hyvä juttu. Mutta ajaa vähän tuossa takan, niin ei näe sitä kyllätä vaan huolta. Ei aina. Toi kartonki sikon. Ei oo hyvä juttu. Ei oo hyvä juttu. Se non ti piaccio, canker motor, retto addosso, terba, io l'erba, ancora fame, la piazza, domani la devo vendere tutta, il mio ferro, però italiano se vuoi ti spiega tutto, non puoi dare risposta, puoi solo gridare aiuto, no, nordafricano, giro percorso come con il ferro in mano, porca puttana, la polizia mi ha detto che mi sta cercando. Ovikello soi, toisen marisko
Joo, ei se on kuin 30. Eikä me nyt tyhjäkään niillä meinaa. Ah, vittu rikko. Kun lähtee. Miksi tää Nokia kulkee silti? Se kyllä kulkee ihan hyvin. Kyllä se kulkee. Sano moi! Mennäänkö sä ja huiputtaa suoraan? Mennä katso, mennä katso. Se käy huiputtaa siksi laittaa sinne frikan väliin. Lukee 30. Naiset ja herrat, television katsojat. Me päästään juhlavideolla. Jee! Joo, lähdetään. Siellä se huiputtaa sitä! Ei vittu, tappo. Ei vittu. MP taisi antaa slaidaa, tai en tiedä mitä käy. Okay. All about me passion, music, money and fashion. Drugs and girls come later, in the end it's all a distraction. Okay. My girls on my back like what you smoked for. Hypocrites just turn it to a cold whore. Kate Moss fame, and my bitches need their own tour. She jealous of the fiends like why you always on the phone